Vakuutus on muistanut mua 15,5 eurolla. Jäi. The safety in the numbers of this godforsaken town. It's been a week since all of this went down. Kannatti vaihtaa auto, tai pistotekijä. Moi vaan teille sinne. Olen juuri saapunut töistä. Kello on 2:30. Siinä on vähän kylmä. Tai ei siinä kauhean kylmä. 10 astetta. Siellä taisi nytten olla. No 15 apot. Näyttelis toi mittari. Perkele. Se on aika kylmä tehdä töitä. Onneksi mä oon kuorma-autokuski, mutta mä joudun kyllä hyppiä tosi paljon autosta pois. Mitä teille kuuluu? Mulle kuuluu ihan hyvää. Viikonloppu meni. No, meni miten meni. Kaverit oli tässä ja niitä piti tulla vaan 1 päiväksi. Käytiin perjantaina hakeen yksi uusi konsoli tähän mulle. Mä voin näyttää sen. Jotkut teistä tietääkin jo, on laittanut kuvaa Instagramiin. Semmonen. Ikivanha Xboxi, eli te, jotka ette tiedä, niin toi on siis ensimmäinen Xbox, mitä on koskaan julkaistu. Mä kyselin ohjaimien perään ja yhden pelin perään Facebookissa. Jokut näki sen varmaankin. Läpä tää on synkkää. Pistetään vähän valoa tänne. Ja moni ihmetteli sitä, kun olen kirjoittanut siihen, että ei mielellään sellaista isoa ohjainta. Moni mietti, että mikä helvetti se semmonen iso ohjain on. Tossa on Xboxin normikokoinen ohjain. Tämä tässä. Ja tässä on sit se saatanan molo-ohjain. Että niin. Tällä on todella vittumainen pelata. Tää on näin saatanan iso. En tiiä. Mut me saatiin pelejäkin. Halo 2 ja sit tossa tuli Tony Hawk 4. Sit NR 04, jossa ei ollut levyä sisällä, mut mä saan sen jossain vaiheessa. Ja sit joku Gotham Raceri. En tiiä, mut me testattiin Haloa. Se toimii, mutta ohjaimet on paskana. Tai siis, ohjaimet toimii, mutta tässä pienemmässä ohjaimessa on toinen takanappula jostain syystä paskana. Me rökästiin ohjain auki ja katsottiin, niin ei kyllä näkynyt mitään. En tiedä sitten. Ja tässä ohjaimessa on tämä tatti rikki, ei pysty liikkuun eteenpäin. Tai pystyy välillä, mutta se menee tosi hitaasti. Repästiin sekin auki ja katsottiin. Ei löytynyt vikoja, mutta ei se mitään. Mulle on nyt tulossa 2 Xboxia lisää, muutama ohjaaja ja vitusti pelejä. Ja mikä takia kaikki tämä, koska mä haluan pelata kavereiden kanssa Haloa. Halo Combat Evolved oli uskomattoman hyvä peli joskus. Me pelattiin nuorisotalolla sitä. Meillä oli 2 boksia ja pelattiin linkkikaapelin avulla sitä vastakkain. Yleensä oli jotain 6-8 pelaajaa. Se oli tosi mukavaa. Ja kaveritkin haluaisi sitä nyt uudestaan sitten kokeilla. Ja se on ihme, että tämä Xbox, mikä mulla on hengissä. Koska toi nuorisotalolta ostettu. Ja siinä vaiheessa, kun noista Xboxeista päästiin eroon ja otettiin käyttöön noi uudemmat Xboxit, sun muut pelit ja vehkeet, niin noi tuupattiin kaapin perukoille, sen koommin niihin ei kukaan enää koskenut. Ja ne oli yleensä tietokonehuoneen kaapissa ja sinne saattoi välillä vähän kaatua jotain juotavaa esimerkiksi sen boksin päälle ja no okei, se ei ollut vahinko, mut siis noitten päälle on levitetty vaikka mitä. Ihan vitusti. Siellä oli toinenkin Xbox, mut siinä ei auennut toi asema ollenkaan. Peli CD-asema, mikä vittu ikinä onkaan. Niin sitä ei otettu sitten. Ja mun ääneni alkaa nämä menee vähän siistiä ja tukka on ihan vitu hyvin. Mahtavaa.
Mutta piti striimata sitä viikonloppuna, mutta kun ei saatu sit toimiin kunnolla. Ja kaveri toi mulle, ehkä mä hukkasin sen jo tonne. Kaveri toi mulle uuden Capture Cardin. Tai kuulemma joku kaupahalvi. Ei mitään käsitystä, että mikä Fujitec videosaver. Kuulemma ihan vitun paskaa laatua antaa pihalle. Mä en tiedä, saanko mä pelittään Elakaton kautta Xboxia. Uskoisin, että saa. Mulla on sellainen liitin. Itse asiassa se näkyy tossa. Tämä pää. Tollainen liitin. Ei skartti, vaan toi ylempi, mikä näkyy. Niin, sellainen mulla on, mutta se on osittain paskana. Joka ei pitäisi vaikuttaa kyllä siihen mitenkään, mutta kun aikanaan mä striimasin Pleikkari 2, niin se kuva oli jostain vitun syystä mustavalkoinen. Ja se johtui täysin tosta liittimestä. En tiedä. Katsotaan nyt, mitä tässä kehitellään. Yllättävä akkuloppu. Mutta ei mitään, pitäkää mukava viikko. Vittu, mä en osaa puhua. Pitäkää mukava viikko. Mäkin yritän pitää. Mä en tiedä ensi viikonlopusta mitään, että striimaanko mä vai mitä helvettiä mä teen. Mun pitää vähän videtellä ton green screenin kanssa. Se on vähän huono. Huono nytten, kun mulla on se tässä samalla käytössä, kun mä striimaan, niin mä en periaatteessa pääse niin kun tosta tolle puolelle. Tai pääsen, mutta mun pitää sohvan ylitteen hyppiä, joka on tosi vituttavaa, koska mun pöytä on tossa. Ja jos mä siirrän sen tonne, niin sit se on vittu siellä tiellä ja en mä tiedä. Ihan sama. Katsotaan. Mä mietin, että mä pistän webbikameran johonkin tänne, että se lähtisi niin kuin sit tästä tonne päin, toi green screen. Mut sen näkee sitten. Pitäkää kiva viikko. Minäkin pidän. Ja palataan joskus. I don't know. Bye.